No niin. Tervetuloa vaan Turkuun. Tänään mä ajattelin näyttää teille yhtä Turun kolmesta ilmatorjuntapatterista. Tässä on ensimmäinen osa niistä. En tarkalleen ole perehtynyt hirveästi. En ilmatorjunnasta siis tiedä mitenkään järkyttävän paljon, kun mä itse tyhmä jääkäri, joka osaa käsitellä muutama eri aseet ja heittää munat turpeeseen. Mutta tosiaan täällä Turussa on kolme tällaista ilmatorjuntapatteria talvisodan aikasta. Ja kaikki nämä muistaakseni valmistui sillain, että ne oli aika talvisodan loppuvaiheessa vasta valmiina. Mutta tässä on nyt yksi niistä. Mä en tiedä, onkohan tää niinku samalla ollut joku tulejohtopaikka tai vastaava, kun tuossa on joku bunkkerin kaltainen hommeli. Mutta tässä on nyt yksi niistä asemista. Siinä on vielä anturakin jäljellä. 75 mm ruottalaiselle IT-tykille. Näistä ne jo alas. Eli oletettaen IT-tykki on ollut tässä kiinni. Joissain, täällä on siis muutama rakennus. Tuolla on yksi, toinen, kolmas, neljäs ja tuo kauempanakin taisi olla vielä yksi. Niin joku näistä on tietty myös etäisyysmittausasema tai joku vastaava. En tarkkaan tiedä, mutta veikkaan, että tässä on ihan ilmatorjuntatyki antura ja tässä se tykki on ollut kiinni. Ja itse kun sattuu kanssa rakennuksilla olemaan, niin mietin heti ensimmäisenä, kun tuun tähän asemaan, että minkä takia tähän on jätetty tällaiset kolot jokaisessa näistä asemista, niin on tällaiset kolot tässä reunassa. Mistäköhän johtuu? Ja nämä on sitten vissiin niinku nämä syvennykset, mitkä tässä on, niin ne on niinku jätetty sit ammussuojaksi, että täällä on niinku ollut sit ammukset. Näitä on jokaisessa. Roskaa on ihan järkyttävä määrä. Ja tää on tällaisessa metikossa tässä Turun kupessa. Täällä liikkuu muutenkin vähän epämääräistä porukkaa, niin en yhtään ihmettele, että nää on laitettu tähän kondikseen. Käydään noin muut asematkin vielä läpi, mutta jos katsotaan tässä näin, tässä oli yksi asema ja kävelen tänne. Näin, jos mä voisin vähän antaa teille koordinaatteja, mitä on missäkin. Ollaan siis tämmöisellä kukkulalla. Jokainen näistä Turun talvisodan aikaisista patteristoista on perustettu tämmöisen kukkulan päällä. Mitä mä nyt lähtisin teille sit valehtelemaan? Tuolla noin näkyy Turun keskustaa. Avaattiaralla tuolla noin jo Turun linna. Tuolla kaukaa näkyy Meijerin telakan nosturit. Tää on tämmösellä korkealla kohdalla. Turkulaiset varmaan tietää, paalupaikka on tossa noin. Tää on tällainen suht korkea nyppylä, mistä on sit viholliskoneet pystytty hyvin spottaamaan. Talvisodan aikanahan Turun ilmapuolustus ei ollut mikään paras mahdollinen. Kertokoot se sit vähän se, että nääkin kolme patteristoa kun perustettiin, niin olisiko tää ja yksi toinen niin valmistunut helmikuun lopussa ja kolmas sit valmistui vasta talvisodan päättymisen jälkeen. Käydään katsomassa kaikki nämä rakennukset läpi. Seuraavaksi mennään tonne. Tässä on sitten seuraava rakennelma.
porukkaa löytänyt kyllä. Taas vaihteeksi hienot kohteet tehdä näitä graffiteita. En tiedä kuin älyllisesti vajaa ihminen on, että jättää tän luontoon näitä pulloja. Kyllä täytyy olla pääsi joku pipi. Mut eipä mä ristä siitä sen enempää. Katsotaan jos mä pääsisin tonne ylös. Tässä on taas yksi asema. Joku antura siinäkin on. Ei kylläkään mitään kärryä, mitä täällä on ollut. Täälläkin on ollut niinku ammus varastot niin sanotusti, mut kai se tässäkin on tykki ollut. Mä rupesin tuossa miettimään, kun mä pyörsin täällä ylhäällä, et mikäköhän, mitenköhän ne tykit on tänne ylös mahdettu tuoda. On kumminkin tollaista aika pehmosaa mäkeä tän ylös, ja ne tykit kuitenkin, mitäköhän ne mahtaa ne 75-milliset Boforsit painaa, joku pari tuhat, 1500-2000 kiloa. Kyllä siinä on ollut oma työnsä tänne ne saada. Siinä oli nyt se toinen asema, mikä katsottiin. Tuolla on se, missä me ekan oltiin. Sitten tässä on yksi ja tän takaa taisi olla sitten vielä muutama. Mut tää on kaikkien näiden asemien keskellä, niin mulla on suuri oletus, että tää on jonkinnäköinen tulejohtoasema tai vastaava. Sisäänpääsy estetty, se on niitattu kiinni siihen. Siinä on reikä. Miksiköhän tossa on tollanen reikä? Joku teistä on siellä kommenttikentässä varmaan fiksu ja tietää. Tossakin on kivi laitettu, että tonne ylös pääsee. Katsotaan. Joo. Mä vahvasti veikkaan, että tää on jonkinnäköinen tulejohtoasema. Tuossa alapuolella oli bunkkeri, niin onks tuossa sit aukko, mistä on päässyt sinne? Oletettavasti. Tässä näkee, kuin hyvä rakennusmateriaali betoni on, kun ei tähän juurikaan mitään jälkeä ole tullut. Lähdetään katsomaan sitten tuota seuraavaa. Mä oletan, että tää on tulejohtoasema. Mä en sit tiedä mikä toi oli. Olisiko toi ollut joku etäisyys mittariuttu. Ja sit toi, toi ja toi. Mä veikkaan, että ne on ite niitä, missä ne IT-tykit on ollut. Nyt kun mä pääsen vielä täältä alas ilmaan, mä rikon ton mun selän, mikä on valmiiksi rikki. No, sieltä päästiin alas ja sitten lähdetään kohti seuraavaa. Tääkin on vähän tämmönen isompi rakennelma. Siinäkin näyttäisi olevan niin sanottu ovi, juu, mistä on päässyt tänne asemaan. Siinä on ihan revitty auki toi pelti. Mennään alas tähän sen verran. Onks kettää koton? Näkyykö siellä mitään? En tiedä mikä osa tää sit on ollut sitä
ilmatorjuntapatteristoa. Jonkin näköinen ammusten suoja siinäkin näyttäisi oleva. Katsotaas tuossa. Oletan, että toi on viimeinen asema tuolle. Katsotaas siinä vähän faktatietoa, tykkäys mitä täällä on ollut ja vähän mietitään noita ilmansuuntiakin. Siinä onkin sit viimeinen rakennelma. Tässäkin on joskus ollut jotain. Mutta mitä? Näyttää just semmoset kohdalt, että kun ei ole ilmahälytystä paikalla, niin tässä on ollut niin sanotut pienet makkaranpaistohetket mahdollisesti. Mut sit onkin tää viimeinen. Eli tosiaan tää on yksi niistä kolmesta asemasta, kun Turkuun tuli talvisodan aikaa ja helmikuun loppuun muistaakseni valmistui tää, et ei tää niinku kauaa sit talvisodan aikaa ollut käytössä. Siinä on oletettu tykki, IT-tykki, antura, missä se tykki on sitten ollut kiinni. Ja ne tykit, jotka täällä oli, niin ne ostettiin Ruotsista. Ja vaikka nämä asemat rakennettiinkin tänne aika lailla tuossa talvisodan loppuvaiheessa, niin ruottalaisia tuli muutamasta kymmenestä jopa sataan kouluttamaan suomalaisia käyttämään näitä IT-tykkejä. Se koulutus jatkui ihan niin kuin talvisodan jälkeenkin. Nämä tykit oli Boforsin 75 millisiä tykkejä ja 75 millisen IT-tykin pisin mahdollinen ampumamatka oli netin mukaan joku päälle 10 kilometriä. Kuulostaa aika paljolta, mutta tehokas ampumaetäisyys oli sitten kuitenkin ilmaa noin 6000 metrin päähän. Ja granaatti, mikä lähti siitä IT-tykistä, paino 6,5 kiloa ja se lähtönopeus oli joku 700-800 metriä sekunnissa. Ja yhä edelleen kertokaa tuolla kommenteissa te, jotka tiedätte enemmän näistä. Koska mä oon yhä edelleen se typeräs pollejääkäri, joka osaa käsitellä muutamaa eri aseet ja heittää munat turpeeseen. Tuolla kaukaisuudessa näkyy Turku. Tai ei se nyt hirveän kaukaa tästä ole Linnuntietä. Katsotaas vähän noita ilmansuuntia. Tää on ollut sinänsä ihanteellisella paikalla tää. Jos me katsotaan nyt tässä mun puhelimesta, käännytään ton verran. Mikäli ne tuli tuolta eteläsuunnilta, niin ne tuli suoraan niinku tuolta suunnasta. Ja Turkuhan on niinku tossa noin, että täältä näki niinku niitten lähestymisen hyvin. Ellei ne sit tullut tota jostain tuolta idän suunnalta, sitä mä, no sieltäkin niitä tuli ilmeisesti jonkin verran, niin sinne tuli niinku tuolta ja Turku jää tonne. Mut niitä ilmeisesti tuli myös niinku etelän suunnalta tänne Turkuun, mikä on sit niinku tonne suuntaan ja se keskusta on tuolla. En muista luinko oikein, mutta täällä Turussa oli vissi jonkinnäköinen vihollisten vakoiluasema, minkä takia niitä tuli monesta suunnasta sit pommia tänne Turkuun. Mut sit niitten oman pommituksen aikaa Turun kerrostalosta repeytyi sellainen palanen ja sieltä löydettiin sit sellainen vihollisen vakoiluasema. Ja sen paljastumisen jälkeen, niin sit sen jälkeen nämä Turun pommitukset painottu tulemaan tuolta eteläsuunnasta. Mut tänne nää on jäänyt. Yllättävän hyvin graffittitaiteilijat on näyttänyt kyntensä, mutta muuten niin on yllättävän hyvin säilynyt. Tärkeä palanen meidän maan historiaa näkyy täällä. Jotenkin on joutu ajatella, että mä seison tässä, kun talvi- ja jatkosodan aikaa tässä oli tosi tilanteessa. Tähyttiin tässä taivaalla ison ruottalaisen tykin kanssa ja paukutettiin menemään. Tässäkin on suhteellisen iso tämmönen suoja-ammuksilla molemmille puolille.
Joo, eli tällaista tänään. Ja tarkoitus olisi nyt tässä, kun aikaa saa olla nipistetty vähän senkin jostain, niin esitellään nämä kaikki kolme Turun patteristoa. Ja sen jälkeen nyt kun kesä tulee, niin mahdollisesti käydä läpi näitä muitakin sotahistoriallisia kohteita. Mikäli aika vaan antaa periksi. Tuolla on vielä yksi kellari, niin mä voisin sen näyttää, jos mä löydän sen tosta noin. Ja tiedät mitä tehdään, jos kiinnostaa mun kanssa jatkaa videoprojektuuri siinä muodossa, että mä teen videot ja sä katot, niin tilaahan tää kanava ja heit yläpeukku videolle. Siinä on suht pitkän mallin. Lyöty kiinni. Ja siihen on meidän isämaan toivot. He raavustanut omat merkkinsä. Mut joo, tääkin näyttäisi olevan betonista tehty. Ja tää on löyty pinnapulteilla ja muttereilla ja sit se on vielä hitsattu knööli, ettei saada auki. Oletan, että tämä on ollut vähän suurempi ammusvarasto. Mut joo, tämmönen paikka tosiaan. Pysäyttävää tulla aina tämmöisiin paikkoihin tutkiskelemaan ja miettimään ja mielikuvituksellisesti fiilistelemään, että millaista sit on silloin joskus ollut. Mut ei mitään, hei. Nähdään me seuraavalla videolla. Moro!